Joo. Teille kaikille muille 99%, hän oli semmoinen mainostelevisio näin. Kiireettömiä kesäaamuja. Junnet ei muista huumoria saamelaisista. Ja hyvä niin, ja hyvä niin. Ja tänään, niin kuin eilen illallakin Järvenpäässä, meillä on kitarassa, laulussa sekä onko hirmu iso? On. Haluaisitko sä olla isona palomies? Tämmöisellä saisi ajaa. Oli koivikon reunassa se puro, jossa veneet väsättiin. Oma telakka ja kivipato, jossa kaarnat puunattiin. Me tehtiin pajusta niiden mastot, tuohi purjeet ommeltiin. Suurimpiin kuunareihin me vuoltiin kölikin. Niiden ruumat täyteen lastattiin puron pohjasta kiviä, niin pian vesille ne lastattiin.
laskettiin, ettei annettu niille ees mitään. Kunhan vaan päästiin katsomaan, kenen laiva juuttuu poukamaan, kenen purje ensin halkeaa, kenen lasti pohjaan uppoaa. Ja me juostiin mukana niiden tuohin purjekuunareiden, joen partaita siltojen alta, sen puron reunaa. Veneet väsättiin, oma telakka ja kivipato, jossa kaarnat punattiin. Me tehtiin pajusta niiden mastot, tuohi purjeet ommeltiin, suurimpiin kuunareihin, me vuoltiin kölikin. Ja me Koivikon reunassa se puro.